No niin, tervetuloa Fit Vantaa Iron Paradiseen. Tämä on Suomen suurin kuntosali ja täällä on Euroopan suurin laitevalikoima. Kasvutipuja treenaa täällä tänään, että kiitos Vari, kun saatiin tulla treenaamaan. Kiitos. Hyvä, ja ei muuta kuin tsemppiä reeneen, lähdetään treenaamaan. Tänään reenataan legendaarisen Sami Nomaniemen kanssa ja Topin kanssa rintapäivä. Eli rintareenissä se on hirveän tärkeä koittaa pitää olkapäät pois, tekniikka hyvänä, ettei vaan tehdä lisää häikkää sinne olkapäille. Ja me aloitetaan nyt rintareeni lämmittely tällä laitteella, eli me tehdään takaolkapäille. Koska laskuissa rintareenissä käytetään takaolkapäitä, saadaan hyvä tuki, kun siellä on verta. Hartiat alas. Nyt. Ei ole pitkä liikerata, ei ole iso lihaskaa. Just selkä pyöreäksi. Leuka voi levätä siellä. Me tehdään tällä alueella. Pieni jännitys, elä epäkkä yläosaa, vie kaiken pois. Aloitetaan esilämmittely, eli lavat kiinni niin taakse kuin menee. Näin pien feelu, eli pääsettäisiin olkapäät sentin edes ylös. Niin, kaikki menee sinänsä hartioille, olkapäille, ei rinnalle. Ja olkapäät, hartiat painottaa alas ja ne ei nouse sieltä. Jos ne nousee, siellä on liikaa painoa, piste. Muistetaan rinta ulos. Yksi helppo niksi on pelkkä napa sisään. Sehän työntää jo rinnan ulos. Ja nyt, jos alkaisi väsyä, tapahtuu tämä, mikä just tuhoaa niitä olkapäitä. Täällähän on helppo työntää rinta ulos, mutta nyt se pysyy siellä. Nyt. Sitten siirryttiin mulle en ole tutustunut tähän Iconic-laitteeseen. Otetaan ne lavat taakse. Plus me voidaan tehdä voimavinopenkkiä, eli Topi pysäytä siellä. Moni esimerkiksi lajiharjoittelija, mikä tarvii räjäyttävää voimaa, pystyy käyttämään hyvin tätä laitetta. Ottaa stopparina alhaalta. Upum. Just. 2 sekuntia pidä alhaalta. Niin, sä kerät voimaa ja tum. Ja olkapäät pysyy alhaalla. Nyt me halutaan noin 45 astetta, eli ei ihan vinopenkkiä niin kuin äsken. Jos olkapää on monilla todella niin kipeä, kapea ote auttaa. Mitä kapeampi, se paremmin antaa periksi. Ja rintalihaksen supistus on todella voimakas. Kädet menee näin lähellä. Nyt me otetaan vielä punnerus tällä Watsonin laitteella. Yleisin virhe, mihin laitteet johtaa, ne on rakennettu niin. Elikkä, mikä meillä on? Käden kulma, ihan vino. Nyt ollaan. Onko hyvä? Siinä, että et sä ainakaan itse tuhosta olkapäätä. Niin. Ekana aina se asento. Ennen kuin otetaan yhtäkään toistoa. Ja sit liikkuu. Se tehdään sivuolkapäitä, miksei myös etuolkapäät, koska voidaan. Tässä laitteessa on paljon pikku niksejä, millä sen saa tehokkaammaksi. Elikkä hyvin usein mennään, napataan kiinni. Miksi tuhlataan puristukseen voimaa? Miksi ei laiteta kahvaa tuon kämmenen päälle? Tässä on hyvä pikku luu, minkä väliin itse laitan ton kapulan, se pysyy siinä. Sama hartia. Yleensä lähdetään heti epäkkäällä nostaa. Eli painasta hartiaa vaikka alas. Ja monesti myös ihan aloittelija, heiveroinen poika, tyttö ei jaksa nostaa edes kilon käsipainoa kunnolla. Trainerit koittaa liian hienosti saada pikkurilli ylös ja hidas liike. Täällä on epäkäs hirveässä jännityksessä. Lähdetään vaan heiluttaa kättä.
etukulmaa, saadaan kovempi supistus. Mutta niin. nyt tää olkavarren liikkumattomuus, se pitää pysyä. Älä taittele eteen, äläkä taakse. Se on tää, mikä me tehdään. Pidä vaikka tikku suorana sitä. Siinä. Siinä 10. Aselipojat tehdä tänään Aidon Paradisella legendaarisen Sami Nuaniemen ja hyvä ystävä Topin ohjeistuksella. Tasoisin vaatteet sopii hyvin reeniin ja vapaa-aikaa. Kiitos pojat treenistä, hienosti meni. Hyvää käytöä, kiitos paljon.